Upitan urheiluhallissa pidettiin Suomen vahvimieskisaa 1989. 9 voimaurosta lähti mukaan. Tähän kovaan kisaan mukana 2 ulkomaista osanottajaa ja myöskin maailman vahvimies siinä oikealla John Paul Sigvardsson. Vasemmalla Ilkka Nummisto, tämän lajin Grand Old Man. Ensimmäinen laji on auton veto. Rekan nuppi painaa 6 tonnia, 6000 kiloa. Ja estiläisvoimamies Jan Lööpas on vetovuorossa. Vedettävä matka on 30 metriä ja miehillä on piikkarit jalassa, mutta hirmuinen painohan siinä on takana. Ohjaaja varmistaa siellä ohjauspyörän takana sitten tuo jarrutusvaiheen, jota auttavat myöskin sitten avustajat tuossa maalilinjalla. Lööpas repii rajusti ja lähestyy maalia. Karhun käyntiä tulee tässä lajissa 6. ajalla 27.94. Kun sitten on vetovuorossa Jouko Vuorinen, viime vuoden 4. tässä kisassa. Vahva voimanostaja hänkin, käyttää hiukan eri tekniikkaa, tikuttava askel, mutta sitten sattuu valitettava tapaturma. Hänen vasemman jalkansa akillesjänne pettää. Se näkyy tässä kuvassa muutaman kerran. Ensimmäisen kerran tuossa, jo toisen kerran, ja hän sitkeästi tulee maalilinjan yli ja jatkaa vielä toisenkin lajiin, mutta sen jälkeen tyks odottaa ja mies joutui välittömästi leikkauspöydälle. Varsin harmittava juttu. Siinä jääpussi ja sitten Jouko joutui leikkaukseen. Ja jälleen laukaus kajahtaa. Nyt on vetovuorossa nuori 23-vuotias voimamies Kari Pötrönen. Hänellä on voimanostosta EM-hopeaa. Ja hän on ollut tässä voimamieskisassa mukana myöskin 2 vuotta sitten. Sijoittui silloin peräti 3. Hän on suorastaan hontelopoika näihin raavaisiin miehiin verrattuna. Hän vetää erittäin rivakasti ja tehokkaasti hyvällä tekniikalla. Ja saavuttaa 4. parhaan ajan 25.79. Kuvittaan urheiluhalli oli aivan tupaten täynnä, joten tämä raju urheilumuoto kiinnostaa. Seuraavana on sitten Grand Old Man Ilkka Nummisto. Monikymmenkertainen Melonnan Suomen mestari, Melonnan olympiaedustaja, joka sitten siirtyi voimamieheksi. On huippumies ollut myöskin voimanostossa ja hän on oikeastaan tämän lajin tuonut Suomeen ja saanut aikaan sen, että se on niin suosittu kuin se Suomessa nykyään on. Ilkka repii hyvällä tekniikalla, käyttää tehokkaasti ojentajia hyväkseen ja saavuttaa 3. parhaan ajan 25.53. Sitten intiaanitukkainen vai onko tuo viikinkitukkainen, viikinkiluk. Ja ready for bang, hän huutaa. Maailman vahvin mies 3 kertaa vuosina 84, 86 ja 88, John Paul Sigmarsson. Matala asento ja tämä raju viikinki repii tosi mahtavasti ja saavuttaa hurjan ajan 18.93 ja voittaa tämän ensimmäisen lajin täysin ylivoimaisesti. Sitten ollaan jo toisessa lajissa, se on tuollaisessa ristiriipunta-asennossa näiden pullojen riiputtaminen. Pullot painavat peräti 13 kiloa kappale, tuollainen krusifiksi-asento. Ja tässä on tämä nuori Kari Pötrönen, joka ensimmäisessä lajissa sijoittuu 4. Pötrönen on hyvä tässäkin lajissa ja hän riiputtaa ja riiputtaa, saavuttaen 3. tilan aika 54.04. Nyt alkaa staattinen voima pettää ja hän pudottaa ja aika. Mukava tulos, tuollainen minuutin suoritus on todella huippuluokkaa. Ja tämä hurjamies lähti vielä tähän kisaan mukaan, mutta tämän jälkeen sitten tyksiin. Siinä oli Jouko Vuorinen. Ja hän keskeytti tämän kilpailun tässä vaiheessa ja oli syytäkin. Nyt on riiputusvuorossa Kai Lindström ja hänkin roikottaa lähelle minuuttia. On 4. paras tässä rajussa toisessa osiossa, aika 52.18. Vaakatasossa niitä on pidettävä suorin käsivarsin ja vielä olkalinja, takaraivo ja lantio tuossa rautatangossa kiinni. Siellä näkyy skottiasuinen Webster, joka toimii kilpailun ylituomarina. Sitten Markku Suonenvirta, jolla on 2- ja 3-sijoja Suomen vahvimies kisasta, mutta ei vielä voittoa. Hän tavoittelee sitä rajusti tänään. Hän oli viime vuonna erinomaisen hyvä tässä testissä ja varmasti on tänäänkin. Suonenvirta aloittaa rajun riiputuksen. Hyvin puhtaasti hän niitä pitää. Tuon verran yläasentoa saa käsivarsissa olla.
Pullo painaa lyijyhauleilla täytettynä 13 kiloa kappale ja rajustaattinen jännitys. Siinä alkavat jo rystyset punertaa ja kohta sinertää. Ja yleisö kannustaa, suonenvirta riiputtaa, riiputtaa puhtaasti ja saavuttaa ainoana miehenä todella hurjan ajan. 1.03.40, ainoana yli minuutin. Kerrotaan, että tämä lain maailmanennätys olisi 1.15, noin epävirallisesti sanottuna. Ja suonenvirta ylittää minuutin ja voittaa tämän lajin. Ja siirtyy kahden lain jälkeen tässä Suomen vahvin mies kisassa johtoon. 3 pistettä edellä John Paul Sigmarsson, joka kilpailee kilpailun ulkopuolella. Pötrönen on tässä vaiheessa 3. ja Ilkka Nummisto 4. 2 lajin jälkeen. Siinä Markku Suonenvirta. Sitten mennään 3. lajiin, joka on suosittu Skotlannissa siellä ylämaalla. Se on hirren syöksy. Tämä on todella tekniikkalaji. Syöksettävänä on 5,5 metriä pitkä teipillä päällystetty metallitanko, joka painaa 60 kiloa. Se on saatava ensin tasapainoon ja sen jälkeen viikinki heittää John Paul Sigmarsson ja mittaus tapahtuu tuolta ääripisteestä. Eli tämä tanko on saatava tekemään tuollainen kuperkeikka ja Sigmarsson heitti 12.30. Siinä oli sitten Ahti Stark ja suutuksissa hän vetäisi. Hyvä, ettei varvas sijoiltaan. Näin kävi monelle miehelle niin kuin tuossa äsken. Oho, oho. Siellä annettiin jo sitten korvatillikkaa. Anteena oli Suonenvirran kaunis vaimo ja Suonenvirta repäisee. Ja Parru tekee jälleen tuon kuperkeikan ja täältä otepäästä mitataan. Kaksi. Sitten Ilkka Nummisto. Suonenvirta sijoittui 3. Sigmarsson voitti. Nummisto tuli 2. 11.80 kertyy mittaa tälle hienolle heitolle. Mainittakoon, että kukaan muu miehistä ei saanut tätä Parrua lentämään niin kuin sen piti. Sitten seuraava laji, laji 4, voimakivien kanto. Ensimmäinen kivi, 115 kiloa. Kantovuorossa on Kai Lindström ja hän pudotti viime vuonna 2. kiven, eli tämän kiven varpailleen, joutui silloin tyksiin ja varvas oli tosiaan sanomalehden paksuinen. Ja mies on jälleen mukana, saa nähdä miten nyt käy. Kivi on nostettava tuonne hiekkaa täynnä oleviin tynnyreihin, hyvin meni. Ja seuraava kivi, uskokaa tai älkää, se painaa 184 kiloa. Nosto, nosto, repi, mutta ei lähde. Ei lähde yritykseen ja hän keskeytti tuon suorituksen. Sitten Suonenvirta seuraavana ja katsotaan miten hänen käy. Hän on erinomaisessa asemissa ja tavoittelee vahvasti tänä vuonna Suomen vahvin mies titteli ja pahimpina kilpakumppaneina Nummisto ja Pötrönen. Ensimmäinen 115 kilon kivi menee kevyesti, kannettava matka on noin 5 metriä. Tämä kivi painaa 125 kiloa, Suonenvirta kantaa ja kevyesti menee. Mutta mitä sitten? 184 kiloa, liukas kivi, hiottu tätä kisaa varten. Hitaasti, mutta vakaasti tämä raavas voimamies kantaa sitä ja nostaa kiven. Ja maali on tuossa valkoisen pylvään luona. Suonenvirran aika 33.63. Kun jo laukaus pamahtaa seuraava miestä varten ja hän on Kari Pötrönen, tämä nuori 23-vuotias voimanostaja. Hän on jaetulla 3. tilalla 3 lajin jälkeen yhdessä Nummiston kanssa. Hän on todella yllätysmies, yllättävän vahva kaveri, komeanraaminen nuori mies, mutta miten käy? Huomattavasti kovempi paino kuin mitä miehellä itsellään on paino, se on aivan selvää. Nostaa, nostaa ja raahaa, raahaa tämän kiven. Mutta saako tynnyriin? Saako tynnyriin? Ponnistaa ja pinnistää ja menee. Ja sitten maali tuossa. Ja hieno aika hänelläkin 36.91. Ilkka Nummisto. Siitä lähtee 115 kilon kivi. Ja Ilkka suorastaan heittää. Heittää tuon kiven tuonne tynnyriin. 125 kiloa. Ja kevyttä oli sekin. Sitten tämä painavin kivi, 184 kiloa. Hyvä asento ja hyvä tukeva ote ja kevyesti. Ja Ilkka tekee huippuajan 23.60 ja siirtyy kilvan johtoon. Kun hänen kova haastajansa ja ystävänsä vaalea viikinki John Paul Sigmarsson tynnyrikin meni rurin, mutta se ei mitään haittaa. Islantilainen pitää hirmutahtia yllä. 3 kertaa hän on ollut maailman vahvin mies viime vuonna Budapestissa. Syksyllä hän voitti 3.
maailman vahvimies tittelinsä ja kantaa kaikki hirmu vauhtia ja sitten terävä pyrähdys, pieni revähdyksen poikainen jalassa, mutta aika 21.91 ja Sigmarsson voittaa tämän lain ja siirtyy tämän kisan johtoon. Ja sitten hänen tuuletuksensa hän ottaa yleisönsä. Seuraavana on auton kaato vuorossa ja suonenvirta lähtee liikkeelle. Ensimmäinen auto menee autoromu kevyesti nurin, niin menee toinenkin ja sitten enää maalivivan yli ja elektroninen ajautto katkeaa aikaan 11.79 neljäs tila. Seuraavana vuorossa Kari Pötrönen, nuori voimannostaja, EM-mitallisti, toinen auto nurin 11.42 ja kolmas tila. Ja vuoro on Ilkka Nummisto. Sieltä rivasta kiinni, sen verran tuota homma on helpotettu, mutta eihän se auton kaato niin helppoa touhua ole. Rajusti repien aika, 11.25 ja kakkostilaa. Jäljellä enää John Paul Sigmarsson, maailman vahvin mies. Todellinen persoona ja hän lähtee hirmuista vauhtia. Kaataa ensimmäisen auton, kaataa toisen, kärki väliaika tähän mennessä. Ja myöskin paras loppuaika, 10.43. Säkinkantojuoksua valitettavasti emme ehtineet enää kuvaamaan. Sen kolme parasta olivat Nummisto, Suonenvirta ja Pötrönen. Ja Suomen vahvimiestittelin voitti John Paul Sigmarsson, mutta hän kilpaili kilpailu ulkopuolella. Ja Suomen vahvimies tänä vuonna on Markku Suonenvirta. Ilkka Nummisto hävisi vain pisteen ja kolmanneksi tuli Kari Pötrönen. Urheilua, erikoislaatuista sellaista, joskaan siitä löytyisi uusi toivon kipine hieman lamassa olevalle suomalaiselle perinteiselle urheilulle. 48-vuotiaista turkulaista voimamiestä Ilkka Nummistoa ei ikään ensinnäkään paina. Mies matkustaa viikonvaihteessa Islantiin, jossa järjestetään lokakuun alussa voimamiesten MM-kisat. Yhtenä lajina on muun muassa 14 tonnin, huomatkaa 14 000 kilon painoisen lentokoneen vetäminen. Ja vielä kerran! Se Magnus vetää kumminkin, vedä vaan! Hyvä. Neljät olympialaiset meloneelle Ilkka Nummistolle maailman vahvin mieskilpailun vastustajat voisivat iältään olla vaikka hänen omia poikiaan. Titanien kamppailussa pappa Nummisto aikoo kuitenkin kamppailla voitosta siinä, missä nuoret haastajatkin. Siinä ei ikä ratkaise, vaan sekunnit ja kilot. Ja nyt mä olen hyvässä kunnossa, mä uskalla lähteä mihin vaan. Täytyy tulla raakaa semmoista voimaa, mitä pystyy yhtäkkiä irrottamaan. Ja mä pyrin näin liikkeellä kaikki niin kuin tekemään hiukan samoja, mitä kilpailussa tulee olemaan. Kolmen kilpailupäivän aikana voimajätit joutuvat urakoimaan mitä ihmeellisimmissä lajeissa. Ohjelmassa on esimerkiksi rekka-auton vetoa valjailla, 27 kilon rautakappaleen korkeusheittoa, lähes 200 kiloa painavan möhkäleen kantamista niin pitkään kuin näpit kestävät, ja päätöspäivän huipentumana miehet vetävät 14 tonnin painoista lentokonetta. Pelkillä lihasten pullisteluilla kisasta ei siis selviä. Kova pohjakunto ja elämäntapa. Ja sinullakin on monipuolinen urheilutausta takana myös, varmasti tukemassa. Joo, melonta oli hiihto ja juoksukin ja mä nautin rasituksesta ja sit mä nautin siitä vielä, kun toinen sammuu ja mä jatkan vaan.